Saku Salmela. Nyt on ensimmäinen virallinen treenipäivä tuon omatoimisen jakson jälkeen takanapäin. Niin minkälainen fiilis on? Hyvä fiilis on, että hyvä meininki oli äsken jäällä ja kaikki on tuossa hommassa messissä. Ja hyvä fiilis kyllä, että ei siinä. Miltä se nyt tuntuu, kun ei tarvi sitten treenien jälkeen vaihtaa noihin armeijan harmaisiin ja mennä niihin hommiin sitten taas? No on se iso helpotus, ettei tarvi lähteä. Että oli se aika rankkaa homma. Herää 6 aamulla ja sit vetää koko päivä siellä lintissä ja suoraan reeneihin. Ja sit syömään ja nukkumaan suoraan, niin oli se aika rankkaa homma. 1,5 vuotta vetää. Miten paljon se oikeesti häiritsi loppukautta viime kaudella toi inttihomma? Huomasiko se ihan, että se tosiaan alkoi vähän painaa? Joo, no kyllä se silloin alussa huomasi, että oli jo aika kuutamalla sit siinä. Mut aika hyvin sit loppujen lopuksi se sit sujuu, että kun siihen sai semmoisen rutiinin, niin sit homma ihan näppärästi kulki siinä. Olihan se tietysti aika rankkaa kuitenkin. Sulla oli kuitenkin hyvä kausi takana ja pelasitkin monella eri pelipaikalla. Yhtenäkin viikkona taisit tehdä maalin puolustajana ja laiturina ja keskushyökkääjänä. Niin pitäisikö nyt sitten tulevana kautella niin vetää sitten vaikka Cordy Howe-hätrikki, eli maali ja syöttö ja tappelu? No joo, niistä tappeluista ei niin hirveän hyvä historia ole, että ehkä mä jätän ne hommat muille, mutta kokeillaan niitä maaleja ja syöttöjä tehdä, niin jos niitä tulisi, niin hyvä on. Ja kyllähän kuitenkin YouTubesta taitaa jotain matskua löytyy noista sun hanskatouhuistakin. Se on aika häpeällistä materiaalia kyllä. Ehkä sitä joskus vielä täytyy yrittää uudestaan. Katsotaan milloin sen aika sitten on. No milläs fiiliksillä nyt sit ensimmäiseen viralliseen treenimatsiin Jokereita vastaan? Ainakin kova jengi tulos heti vastaan. On tulos. Ihan loistava fiilis, että pääsee kunnon jengi vastaan pelaa ja haastaa itsensä ja näkee, että missä mennään. Että se on hyvä näytöpaikka kaikille jätkille, että näkee missä menee ja mikä se taso sitten on siellä ylempänä. Hieno homma kyllä, että tällainen peli saatiin aikaiseksi. Ei mitään muuta kuin tsemppiä sitten siihen matsiin ja sitä ennen tietenkin treeneihin. Jees, kiitoksia.